Mitäs Patilalta olisi kommenttia? Mitä? Otetaan kahvia. No niin, kilpailun aika on päättynyt. Täällä ollaan todella kutkuttavan jännittävissä tilanteissa. Mun mielestä on jännä kakka tulla housuun melkein. Varopa piuhoja. Piuhoja? Siis mun käsiä vai? Saaliiden esittely. Hyvän kokoinen ahvenen jo siinä. Se ei oo paksu ahven. Et, mut toi siinä vieressä. Siinä on mun. Siinä on sun. Mä otan tää tälleen tylysti. Koko veljeskunnan ulos. Veikkaan, Aksu selviytyy kyllä voittajaksi tästä. Katsotaan miten iso patilla toi on. On nimittäin aika messevä kokoinen toi yksi. Semmonen ahven vielä olla, ellei Aksu nyt sit tossa yhdessä välissä käynyt kääntää. Käännä pussi vaan ympäri. Kylmästä. Mitä nyt tässä? Jaha, Tommonen kaveri. se on sit siinä. Sama kokoinen kuin toinen. Tuo mä oon hävinnyt jotain. Kyllä tää siltä näyttää, että Illi joutui taas. Taas syönti hommiin! Ilmari. Mä sanon. Kumaa. Kyllä mä sanoin, että Patin sai vielä. Todella vaikea sanoa. Mennään me puntarin kautta. Mennään puntarin kautta. Paljon kello on? Siis eikö 7 aukea kauan? Virallisen punnituksen tänne kauppaan. Se on minun vai Pati? Pati. 642. Puoli kiloa vähän rapia. Ei. Ja huhhuh. Ja kyllä se nasahti näin. Aivan kalkkiviivalle tää meni. Kalkkiviivalle tää meni. Tiukoille mentiin. Mitä täältä vielä? Ei tässä muu auta kuin Voittoputki. kaverit ei pärjää. Ensin otetaan joukkuelaji. Sitten valitaan tämmönen tuurilaji. Viimeisenä meillä on varmaan kolikoheitto tai sitten pitkää tikkua vedetään, jos varmaan te saatte päättää. Kyllä. On tää niin väärin.